Pokémon Scarlet ja Pokémon Violet julkaistiin 18.11.2022 Nintendo Switchillä. Näitä 9. sukupolven Pokémon-pelejä on myyty yhteensä noin 25 miljoonaa kappaletta. Ne ovat kolmanneksi myydyimmät Pokémon-pelit heti Red, Blue, Green ja Swordin ja Shieldin jälkeen. Ne saivat ensimmäisen DLCn eli lisäosan nimeltä The Teal Mask viime syksynä 13.9.2023 ja toisen lisäosan nimeltään The Indigo Disc myöhemmin viime syksynä 14.12.2023. Ja ne saivat vielä myöhemmin 11.1.2024 yhden ekstra tarinalisäyksen nimeltään Mochi Mayhem. Pokémon Scarlet ja Violet ovat saaneet päällensä paljon vihaa, mutta myös kehuja. Metacriticissa ammattipelikriitikkojen keskiarvoarvosana näille peleille on jopa 72/100. Tavallisien käyttäjien arvosana on kuitenkin vain 3,5/10. Ovatko nämä pelit oikeasti noin huonoja? Tässä videossa mä kerron mun oman mielipiteeni Pokémon Scarletista ja Violetista sekä niiden molemmista DLC-lisäosista. Joten käy hakemassa evästä, ota hyvä asento. Tästä alkaa Lepytin Pokémon Scarlet ja Violet arvostelu 2024. Gameplay ja Open World. Gameplay on enimmäkseen perinteistä Pokemonia, eli kerää kaikki salimerkit ja voita liiga. Pelasta myös matkan varrella maailma pahiksilta ja kerää paljon erilaisia Pokemoneja. Scarletin ja Violetin avoin maailma ja Terastal-ominaisuus erottavat ne kuitenkin muista sarjan peleistä. Myös itemien kerääminen maasta on nyt nopeampaa, koska peli ei pysähdy joka kerta kun poimit itemin. Terastalisointi eli teraaminen on ominaisuus, jolla voit muuttaa Pokemonin tyypityksen kerran matsin aikana. Vaihdettu terätyypitys pysyy Pokemonilla matsin loppuun asti. Scarletin ja Violetin avoin maailma on täynnä erilaisia paikkoja, Pokemoneja ja kerättäviä esineitä. Myös kouluttajia löytyy ympäri maailmaa teiden varsilta ja random pusikoista. Taistelut kouluttajia vastaan voi kuitenkin välttää näissä peleissä, jos niin haluaa tehdä. Kouluttajia on muutenkin todella vähän, ja iso osa niistä on piilotettu niin hyvin, että sä et normaalisti niitä edes löydä. Random NPCden puutteen korvaa kuitenkin hyvin suunniteltu tärkeimmät hahmot, joista kerron lisää, kun arvostelen pelin tarinan. Kouluttajien lisäksi voit taistella myös Terraraideissa ja tietenkin villejä Pokemoneja vastaan, joten Expan puutteista ei tarvitse kuitenkaan huolestua. Terraraidit ovat nyt Scarletissa ja Violetissa korvanneet Swordin ja Shieldin Dynamax Raidit. Niissä taistellaan vahvempia Pokemoneja vastaan 3 pelaajan tai NPCn kanssa. Nämä taistelut toimivat reaaliajassa, eikä pelaajien tarvitse enää odottaa, että muut Pokemonit liikkuvat. Näitä raideja on muutamaa eri vaikeustasoa, joista helpoimmat saa alas hetkessä ilman muita pelaajia tai sen kummempaa suunnittelua, kun taas vaikeammat 7 tähden raidit tarvitsevat jonkin verran suunnittelua sekä muita pelaajia, jotta ne saadaan alas. Terraraideista saa XP-karkkeja, myytäviä esineitä, harvinaisia esineitä sekä terashardeja, joilla voi vaihtaa Pokemonin teratyypitystä. Näitä shardeja tarvitaan 50 yhteen teratyyppimuutokseen. Pieni keskeytys tähän väliin. Vain 15% teistä on tilannut tämän kanavan. Tämän videon tekemiseen on mennyt monia kymmeniä tunteja, joten mä arvostaisin todella paljon, jos painaisit sitä tilausnappia, jos et ole niin vielä tehnyt. YouTube osaa tosi hyvin suositella videoita, vaikka ei joskaan tilannut kanavaa, niin tarkista, että se on tilattuna. Ja samalla voit laittaa tykkäystä ja jakaa tämän videon jollekin. Ja muista jättää myös kommentteja, kun oot katsonut tämän videon loppuun asti. Ei mulla muuta tähän väliin, jatketaan videon pariin. Pokémon Scarlet ja Violet toivat mukanaan tietenkin myös paljon uusia Pokemoneja. Lisäosien jälkeen uusia Pokemoneja tuli yhteensä 120. Suurin osa näistä uusista Pokemoneista on mun mielestä ihan hyviä. Scarletissa ja Violetissa aluksi ennen DLCtä on 400 eri Pokemonia. Se on mun mielestä ihan hyvä määrä, että joka kulmalla ei kuitenkaan törmää samaan olioon. Tämä takaa myös sen, että Pokédexin saa täytettyä sopivan nopeasti, eikä siihen mene montaa kuukautta. Pokédexin täyttämiseen tarvitaan tietenkin molemmat pelit, niin kuin aina. Kummassakin pelissä on 25 eksklusiivista Pokemonia, jota ei voi saada toisessa versiossa. Eli toivottavasti pystyt radettamaan jonkun kanssa tai omistat 2 Switchiä, jotta voit sit radettaa itse. Itse asiassa sä et tarvi kohta Switchiä, riittää, että sulla on molemmat pelit ja Pokemon Home, niin sä saat Dexin täyteen. Jos haluat nähdä tarkemmin, mitä mieltä mä oon näistä eri Pokemoneista, mitä tässä pelissä on, niin käy katsomassa mun tierlisti, jossa mä ränkkään jokaisen Gen 9 Pokemonin. Pokémon Scarletin ja Violetin tarina on paras tarina, joka ollaan nähty pääsarjan Pokémon-peleissä Ultra Sunin ja Ultra Moonin jälkeen. Pelissä on yhteensä 3 tarinapolkua, joita voi pelata haluamassaan järjestyksessä. Levelit eivät kuitenkaan skaalaannu pelin edetessä, joten pelaaminen tarkoitetussa järjestyksessä on suositeltavaa. Jokainen tarinapolku on yhdistetty omaan hahmonsa, jotka esittelevät tarinan alussa, mistä on kyse. Jos sä et halua tarinaspoilereita, niin skippaa ruudulla näkyvään kohtaan nyt. Saat muutaman sekunnin aikaa.
No niin, ootko valmis? Nyt on viimeinen hetki skipata. Mä en aio kuitenkaan selittää tätä tarinaa kovin tarkasti, koska siihen menisi ikuisuus. Saatoin myös unohtaa tai tarkoituksella jättää kertomatta joitakin asioita. Ensimmäinen tarinapolku on nimeltään Victory Road. Sen tavoitteena on kerätä kaikki 8 salimerkkiä ja voittaa Pokemon Liiga. Tätä tarinaa vetää pelin päärival, eli Nemona. Kaikilla saleilla on omanlainen haaste, joka pitää suorittaa ennen kuin sä pääset ottelemaan salijohtajaa vastaan. Useimmat näistä on ihan hyviä, mutta osa tuntuu tosi tylsältä ja turhalta, niin kuin toi Psychic-salin haaste. Salijohtajataisteluista saa haasteellisia, jos ei pelaa ylilevelisillä Pokemoneilla. Liigassa on myös jonkin verran haastetta, mutta Champion Battle on mun mielestä liian helppo. Mutta tämä tarinapolku ei pääty vielä liigaan. Kun astuu tulos liigasta, Nemona tulee haastamaan sinut vielä viimeiseen taisteluun. Se taistelu käydään sit, kun sä oot itse valmis siihen taisteluun. Ja se on mun mielestä tosi hyvä lopetus tälle tarinapolulle. Toinen tarinapolku on nimeltään Path of Legends, jossa taistellaan vahvoja Titan-Pokemoneja vastaan. Tätä tarinapolkua vetää Arven. Tavoitteena on voittaa kaikki 5 Titan-Pokemonia ja kerätä niitä yrttejä, joita kutsutaan nimellä Herba Mystica. Yrteistä tehdään voileipiä, jotka auttavat Arvenin sairasta Mabostiffia. Sä syötät näitä myös sun omalle Miraidonille tai Koraidonille riippuen pelistä. Ja kun Miraidon tai Koraidon syö näitä leipiä, niin se saa uusia tapoja liikkua, kuten lentää tai liitää, mikä nyt onkaan, kiivetä tai juosta kovempaa. Tämäkin tarinapolku päättyy taisteluun sen vetäjää eli Arvenia vastaan. Kolmas tarinapolku on Starfall Street. Tätä polkua vetää Cassiopeia, joka vain soittaa sulle tämän alkutarinan ajan. Tavoitteena on voittaa kaikki 5 Team Star-johtajaa. Johtajat ovat ympäri karttaa omissa tukiuhdissaan. Siellä pitää ensin voittaa 30 Pokemonia sillä Autobattle tai Let's Go-modella. Tämän jälkeen pääset haastamaan johtajan. Jokaisella johtajalla on oman tyyppisensä iso bossi Revavroom. Se menee oikein Revavroomi. Nyt on rare. Nämä bossirevavroomit tekee näistä johtajataistelusta huomattavasti hankalampia. Aina kun sä voitat tällaisen Team Star Basen, niin Penny tulee antamaan sulle jotain palkintoja. Kun sä saat kaikki johtajat voitettua ja ne baset tuhottua, niin Cassiopeia soittaa sulle ja sanoo, että se onkin oikeasti se johtaja. Hän haastaa sinut taisteluun koulun takapihalla. Kun saavut koululle, vastassa on Director Clavel. Hän väittää olevansa Cassiopeia. Sä voitat hänet taistelussa ja sitten hän kertoo, että ei olekaan. Kun sä pääset sinne koulun takapihalle, sua odottaa siellä Penny. Ja hän kertoo oikeasti olevansa Cassiopeia. Tarinapolku loppuu Penny-taistelun ja muutaman pitkän dialogin jälkeen. Kun kaikki tarinapolut on suoritettu, pelaaja lähtee Nemonan, Pennyn ja Arvenin kanssa Area Zeroon. Tämä on pelin viimeinen tarinapolku, nimeltään The Way Home. Tutkitte Area Zerossa kaikki laboratoriot ja taistelette Paradox-Pokemoneja vastaan. Paradox-Pokemonit ovat uusi kategoria Pokemoneja, jotka tuli Scarletissa ja Violetissa. Scarletissa ne on menneisyydestä tulleita Pokemoneja ja Violetissa tulevaisuudesta tulleita Pokemoneja. Tämän jälkeen päädytte Zero Labiin, jossa AI-professori odottaa teitä. Hän vie teidät huoneeseen, jossa on aikakone, jolla Paradox-Pokemonit on tuotu Area Zeroon. Tarkoituksena on siis pysäyttää tämä aikakone, mutta ensin on voitettava taistelu AI-professoria vastaan, koska se on ohjelmoitu puolustamaan aikakonetta. Tämän taistelun jälkeen on vielä toinen taistelu Koraidonia tai Miraidonia vastaan riippuen pelistä, mutta tätä taistelua ei voi hävitä, koska se on käsikirjoitettu. Siinä ei voi myöskään napata sitä kyseistä Pokemonia. Lopulta aikakone saadaan pysäytettyä ja palaatte ylös Area Zerosta Pennyn, Arvenin ja Nemonan kanssa. Tähän päättyy Scarletin ja Violetin tarina. Jokainen näistä tarinapoluista on mun mielestä omalla tavallaan hyvä ja hauskaa pelattavaa. Lopetus on myös todella siisti. Tarina on myös täynnä pieniä yksityiskohtia, jotka on parempi löytää itse pelaamalla, joten mä en kerro niitä nyt. Toivottavasti tulevissakin peleissä saadaan yhtä hyviä tarinoita tai jopa parempia. Grafiikat ja suorituskyky. Scarletin ja Violetin grafiikoissa on onnistuttu osalta erittäin hyvin. Hahmot ja Pokemonit näyttävät huomattavasti paremmilta verrattuna edellisiin peleihin. Maatekstuurit ja ympäristöt näyttävät kyllä edelleen todella huonolta. Tätä ei myöskään auta se, että peli pyörii todella huonosti Switchillä. Luvattu 30 fps on vain kaukainen haave taistelujen ulkopuolella. Peli pyörii usein 20 fps ympärillä, vähän yli, vähän alle, riippuen tilanteesta. Ja se on myös erittäin epävakaa ja stuttereita eli pieniä pysähtymisiä on usein. Nämä useat stutterit ja pelin pysähtymiset häiritsevät pelikokemusta todella paljon. Pahinta tämä on toisen DLCn Savanni-alueen lammikkojen vuonna. Nämä pelit ovat myös täynnä lukuisia glitchejä ja bugeja. Yksi yleisimmistä bugeista on se, kun kamera menee jonkun esineen läpi, vaikka et yrittäisi niin tehdä. Sä voit esimerkiksi nähdä maan alle kesken taistelun. Pelattavat hahmot, NPCt
ja Pokemonit voivat myös glitsata hauskan näköisesti todella usein. Useimmat glitchit ovat vain visuaalisia, eivätkä vaikuta siihen, miten peli toimii. Mutta jotkut glitchit, kuten tämä piknikpöydän katoaminen, kun yrität tehdä leipää, on todella ärsyttäviä. Tai tämä glitchi, jossa Let's Go-modessa oleva Pokemoni jäätyy paikoilleen eikä tee mitään. Mä ymmärtäisin, jos glitchejä olisi paljon jossakin uudessa indie-pelissä, mutta luulisin, että Pokemon-pelit toimis hyvin. Tämä on kuitenkin jo 9. sukupolvi. Kyseessä on kuitenkin maailman arvokkain viihdealan brändi. Ai, mä en huomannutkaan tätä siellä. Haluatteko kuulla Pokemon Scarletin ja Violetin äänisuunnittelusta? No, nyt saatte kuulla. Ei väliä kuinka huono Pokemon-peli on. Siinä on kuitenkin aina hyvä äänisuunnittelu ja musiikit. Scarlet ja Violet jatkavat edelleen tätä perinnettä. Mun omia lempparibiisejä Scarletista ja Violetista on Pennynthämä, Team Star Battlethämä, Treasuras of Ruin Battlethämä, Elite Four Battlethämä, Okei, mä voisin luetella näitä vaikka koko päivän, mutta sitten tämä video kestäisi ihan liian kauan. Kaikki tämä videomusiikit on Pokemon Scarletista ja Violetista, joten tehän olette kuullut niitä tässä koko videon ajan. Myös pelin muu äänisuunnittelu on todella hyvää. Perinteiset Pokecenter-äänet, menuäänet, tekstiboksi-äänet, kaikki, ne on taas täällä ja ne on edelleen hyviä. Kaikki nämä äänet, niin kuin Pokemonien levelaukset, evolvaukset ja muut, remixataan aina uudelleen joka peliin, ja ne toimii aina vaan yhtä hyvin. Ainut ääniin liittyvä puute, mistä mun pitää valittaa, on ääninäyttelyn puute. Toivottavasti me saataisiin se seuraavissa peleissä. Mä jatkan nyt Pokemon-musiikin kuuntelua. Scarletin ja Violetin DLC on erittäin hyvä lisäosa näihin peleihin. Uudet alueet ovat kiinnostavia tutkia, ja uudet Pokemonit ovat myös siistejä. Jotkut DLC-alueet lagaavat kyllä todella pahasti. Kuten se aikaisemmin mainitsemani toisen DLCn Terrarium-alueen savannit. Mä tykkäsin siitä, kuinka ensimmäisen DLCn tarina jatkuu toisessa. Swordissa ja Shieldissä ne DLCt tuntui ihan eri asioilta. Ne ei liittynyt toisiinsa mitenkään. Mutta nyt ne oli tehty hyvin niin, että se jatkuu. Tarina itsessään oli myös todella hyvä ja lopetus oli eeppinen. Gameplay ei ollut usein mitään parasta ja taisteluiden vaikeustasot vaihtelivat paljon. Ensimmäisen DLCn eli Tilmäskin taistelut oli mun mielestä aivan liian helppoja suurin osa. Mutta toisessa DLCssä eli Indigo Diskissä ei ikinä tiennyt, että miten vaikea se taistelu tulee olemaan. Elite Four-taistelut oli todella vaikeita, jos ei tiennyt mitä niillä on. Siihen meni usein monta yritystä. Kiaranin Champion Battle taas oli huomattavasti helpompi. Myös viimeinen taistelu Terapakosta vastaan oli yllättävän helppo. Mä en ole varma, oliko se osaksi käsikirjoitettu niin kuin Base Gamein finaalitaistelu, mutta kuitenkin. Vaikka tämä DLCkin on täynnä ongelmia, niin se oli silti hyvää pelattavaa. Mä sanoisin, että se oli jopa parempi kuin peruspeli. Mä suosittelen tätä DLCtä kaikille, jotka omistaa Scarletin ja Violetin tai aikoo ostaa sen. DLC on hyvä. Kilpailullinen pelaaminen. Mä aloitin myös pelaamaan kilpailullista Pokemonia Pokemon Scarletin ja Violetin julkaisun jälkeen. Joten mulla ei ole vielä kauhean paljon kokemusta tästä aiheesta, mutta mä kerron kuitenkin omia mietteitä, millaista kilpailullinen Pokemon on Scarletissa ja Violetissa. Mä oon pelannut vain virallisia VGC-formatteja, joten mä en muista formaateista osaa sanoa. Joten mä tuun puhumaan vain VGCstä tämän osuuden ajan. VGC tarkoittaa siis Video Game Championships. Se on siis tää Pokemonin virallinen videopeli-liiga tai systeemi, mikä ikinä onkaan nimeltään. VGC-pelaaminen on ollut kiva Scarletissa ja Violetissa. Mä oon ollut pitkään kiinnostunut kilpailullisista Pokemonista, mutta kilpailullisten Pokemonien tekeminen edellisissä peleissä on ollut todella vaikeaa. Sitä on helpotettu koko ajan ja nyt ollaan päästy siihen pisteeseen, että se on sen verran helppoa, että kuka vaan pystyy siihen. Joten nyt kun se on helppoa, niin mun oli aika hypätä tähän junaan. Teraaminen on todella hyvä mekaniikka VGC:ssä. Se muuttaa täysin kuinka peliä pelataan. Jos onnistut teraamaan sun Pokemonin oikein, se antaa ison edun. Mutta jos sä teraat turhaan ja sun teraa epäonnistuu, niin sä menetät sen teraan. Myös iso osa uusista Pokemoneista on ollut hyviä ainakin jossain VGC-formateissa. Näistä esimerkiksi Fluttermane on ollut aina hyvä, kun sitä on voinut käyttää. Myös vanhat Pokemonit, kuten Incineroar ja Tornadus, on edelleen hyviä. Mä tuun tekemään joskus opastusvideon, jossa mä kerron, miten VGCtä pelataan. Ja sen avulla kuka vaan voi oppia pelaamaan. Ainakin jotenkin. Me tarvitaan lisää pelaajia lokaleihin, okei? Okay.
Lukuisista ongelmista huolimatta Pokémon Scarlet ja Violet ovat kuitenkin pelaamisen arvoisia pelejä. Jos sä tykkäät Pokémoneista ja sä oot jo kaikki muut Switchin Pokémon-pelit pelannut, niin mä suosittelisin Pokémon Scarletia ja Violettia sulle. Mutta jos sä et omista vielä yhtään Pokémon-peliä Switchillä, niin mä ostaisin ehkä mieluummin Swordin tai Shieldin. Ne on mun mielestä paremmat pelit Switchillä. Ne toimii huomattavasti paremmin kuin Scarlet ja Violet. Scarletille ja Violetille arvosanaksi mä antaisin 3/5. Todella paljon parannettavaa olisi, kuten kaikki mahdolliset bugit, glitchit ja huono FPS. Grafiikoista puhumattakaan. Mutta hyviä puolia löytyy myös. Toivottavasti tulevat Pokémon-pelit korjaavat Scarletin ja Violetin isoimpia ongelmia. Se nähdään ensi vuonna, kun Legends CA julkaistaan. Sitä odotellessa tilaa kanava ja kommentoi, mitä pidät Scarletista ja Violetista. Älä myöskään unohda painaa sitä tykkäystä. Tää arvostelu oli tässä. Me nähdään seuraavassa videossa, mikä se ikinä onkaan. Heippa!